mä en oo lakimies, niin mä en odota mitään. Eli katsotaan vaan. Oliko teillä tarvitsisi käydä tässä jonkinlaista kassaa sitten, että yhteisvastuullisesti jos sakkoa tulee, niin sitä voi. No tässä jos nyt munkin kuuntelee, sori hirveesti, eli mulla just tuli tos muutama minuutti sitten tieto, että meidän hienot kolastipendit, joita sarjakuvataiteilija Outi Mentola on tehnyt, niin ne ei päästä tänne paikalle, ne oli tuolla painossa tulossa, mutta ei kyllä millään tasolla ehdi tähän, eli niitä pitää kerätä sitten myöhemmin. Ei tästä nyt mitään opi, että varoitus on heitetty ilmoille. Kyllä, ja siis mä tavallaan ymmärrän, siis kyllähän siis hallituksen äänestäjätkin, ne äänesti toisenlaista politiikkaa. Sipilä antoi hyvin erilaista viestiä ennen vaaleja kuin mitä se nyt on sitten toteuttanut. Siis kyllä mä ymmärrän, mitä kielon on tehty. Otetaanko joku yhteiskuva tästä? Haluatko sä Pentti? Otatko sä kuva, jos me mennään tähän? Okei, mennään ovelle. Ei ikinä tiedä. Arvo on heikä. Ei oo pakko. Saisitte 20 euroa pitää tauon ja jatketaan käsittelyä 13.30.